morjes, Converse-miehen vlogi jatkuu. Terve. Terve. Me ollaan Mediapalvelu ruvettu tekemään elokuvia. Jep, joo, näin on. Tai tehdään sarjaa oikeastaan. Jep. U-Files. U-Files, näin on, joo. Mitä sä sinä näyttelet, Marko? Mä oon semmonen UFO-tieteilijä, eli tiedemies, joka tutkii UFOja, alieneitä, tämmösiä outoja ilmiöitä. Joo. Se on mun rohkeen. Jes. Mitä sä oot? Mä oon ohikulkija, joka näkee noni asioita. Ja sit sä olit asiantuntija. Joo. Sä olet nähnyt aiemmin. Mä olin nähnyt aiemmin, että kokemusta on. Yes. Eli se vaan nyt oli kokemus asiantuntija. Joo. Päivä saanut tänne tänne. Se on tähän UFOja ilmeisesti. Joo. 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 Aivan loistavaa. Miltä on tuntunut näytellä? No mitä siinä? Kyllä hyvä ohjaus, ei tarvitse tehdä, mitä pyydetään. Ja kyllä tämä on kiva. Että no niin, kyllä mä oon tykännyt näistä leffoista. Hyvä ohjaaja. Ohjaaja ihan huippu. Joo. Mitä sä oot Miikalle mieltä? Onko sulla kiva näytellä? On ollut. Joo, oot tykännyt? Oon tykännyt. Mikä sinä on ollut haastavaa? Haastavaa? No, vuorosanat pitää muistaa aina. Joo. Se voi olla vähän välillä. Eli me ollaan tehty kyllä yksi pitempi jakso. Se oli vähän niin pilotti ja sitten meillä on pari lyhyempää. Joo, näin on. Joo, avaruusportaali. Otetaan uusi. Me tehtiin aika hieno trikki. Niin se oli siisti se käsi siinä, että joo. Se oli hyvin leikattu jotenkin. Joo, tosi hyvin kyllä. Eikä. Joo. Yeah. Eikö se ole aika opettavaista tuommoinen niin lyhyt elokuvan tekeminen tai näytteleminen, että siinä pitää ottaa aika paljon asioita huomioon? Joo, ja sitten voin katsoa leffoja ja eri kanteilta nyt sitten, että niin tosi hyvin kohtaukset, että mitä ne on tehty esimerkiksi. Joo. Et kyllä tuossa on saavallinen silmiin jollain tavalla. No mä itse aikanaan huomasin sen, noita muutaman elokuvan, missä on ollut mukana. Niin, että sen jälkeen elokuvia ei katso ihan enää samalla silmiin kuin ennen. Niin. Tietää vähän, että miten jotain trippilupia tehdään. Niin, ja se on muuttunut se, mikä sulla on muuttunut sitten se näkökanta? Joo, se muuttuu siinä vähän. Kyllähän niin elokuvia edelleenkin katsoo silleen, niin että mistä vaan nauttii, mutta sitten siinä on semmoinen, kun niin paljon elokuvia näkee, niin varsinkin tietyissä genreissä oppii vähän aavistaa etukäteen, mitä tapahtuu. Ja joskus jonkun elokuvan niin jopa melkein loppuratkaisu pystyy aavistamaan etukäteen, mutta enemmän itsellä tuli semmoinen, että mä rupesin katsoa vähän silleen jotain kohtauksia sun muuta, että vau, toihan oli hienosti tehty. Niin, sitten jopa joskus pysähtyi miettimään, että mitenköhän on muuta oikeasti tuon tehnyt. Joo, mä just katsoin tuli Simsiltä, niin siinä oli tosi tiukka kohtaus, että niin kuin, siinä se yksi örkki toi, niin painin pää vessapöntöön, niin sitten näkyi se yli vessapöntö pohjalta kuvattava, että se oli tosi siisti juttu. Ja sitten justiin tämä se Stephen King. Siinä on tosi siistiä kohtauksia, josta niin tultiin kaapista ulos. Se meni ihan kiemura se klooni siinä. Se on vitu hienoa kohtauksia. Kyllä. Noritaan veesalla muuten. Ne vaatii aika paljon näyttelijältä tuommoiset. Niin todennäköisesti se vessanpöttö, mistä sä puhut, niin se on tehty niin, että siinä niin kuvataan sivusta ensiksi jotain kohtaa. Sitten kun se pää menee veteen, niin sitten siinä onkin semmoinen tilanne, että tavallaan kun se kamera pitää saada pohjalla. Joo, niin. Siinä on todennäköisesti ollut joku niin kuin, tavallaan esine, joku malja tai semmoinen, minkä pohjassa on levy. Niin, siellä levyn takana on kamera, joo, niin sitten se on täynnä vettä. Meidän on pystynyt kuvaamaan se levy lävitteessä. Joo, näin on. Ja niin tavallaan tommosia sitä rupeaa miettimään, näkemään juttuja, että niin, miten tämä on mahdollisesti toteutettu. Joo. Kyllä. Mutta hei, ei meillä mitään tällä kertaa Converse-miehestään kummempaa. Yes. Me jatketaan edelleen Oscarin arvoisia näyttelijäsuorituksia ja leikkauksia ja kuvauksia ja ohjauksia.